todellista taikuutta. Joten näin. Nyt se pataassa on siinä. Ei, hei, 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 hei. Miksi se on siinä? Sä näet sen vitosen. Sano jos sä ottaa seis, ihan milloin vaan. Oikeesti. Uskomatonta. Joo. Nyt avaat sun käden myös ihan mieletöntä, joo on. Me voidaan lähteä tekemään yhdessä keikkaa. Jee! No, sit sulla on korvan takana myöskin toi kolikko. Mulla on aika iso. Niin sit täällä on toisenkin korvan takana kolikko. Koskella ja 50 senttiä mitä mun ei tarvita. Ja sitten otan toisen pois. Tää oli se mun tasku, niin nyt sä vaan arvaat mitä mun nyrkissä on. Tää oli mun moka, joka käsi nyrkissä. Liian helppo arvata, jos on käsi kautta. Me voidaan aloittaa alusta. 250 senttiä. Otan toisen pois. Laitan sen tänne taskuun. Kato tarkkaan. Ja sitten mitä on mun nyrkissä. Ootko yhtään seurannut?